Joo, valmistin kivestä tämmösen pallon. Pallohan on niin kuin vanha keksintö ja niitä on kyllä valmistettu aina, mutta oli aika keksintö valmistaa kivestä, niin mulle ainakin, että eikä netistä ohjeita mennä löytyä. Eli tää pallo painaa 3 grammaa vaille 2 kiloa ja se pyörii tuossa veden paineella, tommosen niin kuin säätökyven päällä ja todella pienellä vesimäärällä niin kuin pyörii. Ja nyt katsotaanpa se tökkää kohta, kun loppuu voitelu. No ei se nyt tökkää sitten, kun kuvataan videoita. Nythän se pyörii niin kuin. Mutta kumminkin ajatus on se, että se välillä pysähtyy. Noin, nyt se pysäyttikin. Ja sitten se vaihtaa suuntaan. Mutta mä näytän tälle, että miten kevyesti se pyörii tälle no nyt ei lähtenyt pyörimään. Sivusuunnassa, niin silloinhan se ei tule voiteluongelmia ollenkaan. Ja sen verran nyt otan tämän kiven tästä pois. Tuolta näkyy, että siellä on semmonen Piiltemasta ostettu vesipumppu, joka niinku pumppaa tuolta pohja-altaasta vettä tonne ja sen voimalla pyörii. Ja tarkoitus on tässä tällä aluskivellä, että mä pystyn niinku säätämään sitä. Eli mulla on täällä niinku tasainen kivi, johon on porattu timantilla reikä ja täällä mä pystyn säätämään, että se pyörii. Eli älyttömän tarkka niinku kulmastaan, että lähtee pyörimään. Joo, eli pumppua on yrittänyt vuorata pitumilla, mutta silti pitää kovaa surinaa, niin ei oikein sisäkoristeena tule toimimaan. Pannapas varovasti tuohon päälle ja katsotaan lähteekö pyörimään. Ulkokoristeeksi suihku lähtee sen tulla laittamaan tämä. Siinähän se pyöriskelee.